Nyt on ADSP:tä taas viritetty eteenpäin. Tässä on tämä entinen antennijohto ja siinä on nyt uusi. Tuo antenni vahvisti ja sama antenni. 75 ohmista antennin johtoa siinä tuo välikkö. Nyt se on aika hyvä. Katsotaanpas tuonne ylös. Elikkä tuonne meni nyt valakeita oli tuo antennin johto, niin se on nyt hinattu ihan tuonne latvaan. Ja siellä on antennin vahvistin. Ja sitten on limpparipullosta tein vielä siihen semmosen sijasuojan, missähän se nyt näkyy oikein. Tuolla se on. Hyvin pitkälti noin päin. Mennään tuon oksan nurkalle tuonne ihan ylös. Se on nyt 30 metriä korkealla tuo systeemi. Ja antennin johto kiertää sitten tuonne noin. Ja mennään tuonne parvekkeelle ja siitä sisälle. Lähdetäänpäs virittelemään se paikalle ja katsotaan, miten se nyt rupeaa ottamaan kuvia vastaan. Periaatteessa pitäisi tulla aika hyvin. Joo, ruvetaanpas kahtelemaan nyt kytkentää, minkä näköinen se on. Eli tuolla nyt kun on tuo antenni tuolla keino, mikä ottaa sen signaalin vastaan tuolta puusta, niin sen yhteydessä on sitten se antennin vahvistin. Ja sitten lähtee antennin johto tuosta kiemurtaa tänne alas Nyt siinä on sillä keinoa, että koaksiaali kaapeli on tuossa välissä 75 ohminen, niin siihen pitäisi suoha sitten antennin vahvistimeltä tasasähköä menemään niinku käyttöjännite tuonne vahvistimelle, niin yksinkertaisimmillähän se olisi niinku joku tuommoinen systeemi sitten, että pannaan tuonne tuommoinen pikkuinen konkka jotakin pikofaradia väliin. Ja sitten tuossa olisi tuommoinen pikkuinen kelaa välissä joitakin millihenriä olisi se induktanssi sillä keinoa. Että kun radiotaajuinen signaali tullut se 1090 MHz tuolta antennilta vahvistettuna nyt, niin se on sen verran korkea taajuus, että niin se gigahertsi ei oikein lähde kelloa myöten menemään tuonne virtanlähteelle päin. Mutta kuitenkin tasasähkö kulkuu tänne päin. Ja sitten konkka olisi tuossa välissä sillä keinoa, että tasasähkö ei taas mene konkan läpi. Niin tiellä kun on tämä SDR-tikku sitten kuuntelemassa RX, eli vastaanotin, niin tuon konkan yli sitten menisi kuitenkin se radiotaajuinen signaali tuolla keinoa. Siihen nyt sitten rajuluotasta löytyi tuommoinen häkkyrä, että tämä on jostakin telekkari antennin vahvistimesta, jotta vanhoja mitään liian, mutta pitää nyt kokeilla sitten, että mennäkö tästä nyt tuo taajuus läpi ja mitenkä se yleensä pelloo. Tässähän on silleen, että kun kolme roikkoa tullaan, niin tuosta tullaan niin käyttösähkö tuota narua myötä ja antenni tuli sitten tuonne ja tuo lähti sitten sinne SDR-tikulle päin, niin ei muuta kuin rakentelemaan tuosta. Niin. Joo, tuossa kun ruvetaan virittelemään niin tuommoinen peltilaatikko löytyi. Tyhjä peltilauta, missä on sitten tuommoiset F-liittimet, runkoliittimet tuolla päässä ja sitten löytyy vielä tuommoinen, mistä voi sähköä syötte eristetty systeemi, niin tuohonhan tuo helposti käpsissä ja tullaan sitten tuolla RF suojattukin siitä vähän samalla, että tuonne nyt sitten turataan vähän tinnoon näihin johtoihin tuolleesti ja sitten liimataan ne kiinni tänne
Eli tuonne manis tuota niin yksi piuha. Katsotaanpas käypkö se tuo. Siihen se imaassa on se hyvästi. Ja miinukset pannaan sitten tuohon peltin runkoon, niin siitä tullaan niinku harateen häkki silloin tuosta systeemistä, niin se on silloin aika hyvä. Ei ota turinoita sitten vastaan tuolta ulkopuolelta. Siinä olisi yksi liitin ja tuohon pannaan vähän liimoja ja karvoa tuolle. Niin. Ja sitten tuonne pia. Tämä menis nyt siis niin kuin antennin puolelle. Tuo juttu, niin se olisi kiinni tuossa ja mihinkäs päin se tuo ylettäisi tuota. Tämä on varmaan tuohon runkoon tinata tuo johto kiinni. Tuonne noin. On siinäkin sitten niinku maadatus tehty tuohon. No niisköhän tuo tuonne nurkka. Saattaapa tuo mennäkin. Noin. Elikkä tuon näköinen häkkyrä on nyt sisältä käsin tämä systeemi. Eli tältä puolelta lähtee niin kuin antennille ja sitten tuo tiittula tuossa on, että mistä syötetään virta sisään. Siihen pitää vielä laittaa tuo virtanjohto ja tältä puolelta lähtee sitten niin kuin STR-tikulle se vahvistettu signaali, mikä tulee tuolta puusta. Tuossa on sitten virtanjohto, niin tehdäänpä sille silleen, että niin kuin se ei se tarvii noin hirveän pitkä olla, niin pätkästään se poikki ja tuosta vähän lyhennellään tuota systeemiä noin päin. Täällähän on sitten niin kuin perinteiset plussa ja miinus vaan tuolle. Panemme siihen vähän tinnoa tuohon päähän. Noin ja tuonne. Sitten kun tuolla näkyy tuo tiittula, niin se on eristetty tuosta rungosta. Niin siitä voidaan plussa vettä tänne vahvistimelle. Jos se nyt sinne taittuu, kyllä kattoo luulis menevä. Noin ja sitten tähän kotelon runkoon. Tuossa on tuommoista pellin saamua vähän, niin tyrkättää miinus tuo. Ja laittaa koloviin vähän lämpöä ja se tuo pelti immuu aika tehokkaasti tuo lämmön tuosta mökkeet. Tuonne vaan. Noin. Siinäpä se kehitys sitten on valmiina tuolla keinoin, että niin ruvetaan kokeilemaan, että niin mennäkö signaali läpi ja niin kuuluuko sieltä yhtään mitään. Tuosta voi sitten laittaa vielä peltikannen kiinni, niin se on niinku varatihäkki tosiaan, että niin ei sitten ylimääräiset turinat mene sinne häärihtemään sisälle. Sillä tavalla. Tuohon virtan lähes sitten pitäisi laittaa. Otetaanpa sieltä tämmönen pikkuinen verkkomuunta ja tuo on 12 voltin systeemi, niin liimataan tuo vielä kiinni tuohon keksintöön. Eli plussat on tuossa nuo punaiset tuossa. Ja miinukset on nuo mustat tuolla.
niin tuota plussa meni sitten tuohon tappi. Jos se nyt lämpi. Noin. Sitten pitää tuosta kotelusta taivuttaa yksi tuommoinen hetula vähän ylemmäksi tuolle, niin saadaan siihen liimattua tuo miinuskarva kiinni. Kotelun rungossa on miinus. Tuohon pannaan nuo. Tuo johto tuon. Kisattiin näkyy löytävän nippu sitten. Tuolla näkyy olevan hyvä leikkikalu tuo. Että ei se tarvi sen kummempi. Eipähän tuo tarvi minullekaan. Ei sen puolella. No nyt se on sitten valmis tuota myötä. Ei muuta kuin kokeilemaan. No niin, nyt kun ollaan siellä lattian rajassa tällä keinoin, niin tuo meni sinne tuota STR-tikulle. Siinä on se adapteri päässä. Ja tuota niin toisessa päässä on sitten tuo athletin tuolla keinoin. Elikkä tuolta virtapistokkeen puolelta lähti niinku antennille. Elikkä tämä puoli oli silloin sinne niinku STR-tikulle. Pyörätettäänpä se tuohon kiinni. Noin. Sitten tämä roikka tullaan sieltä puusta antennilta ja tuota niin se tullaan sitten tuolle puolelle. Katsotaanpas nyt miten ruppe jäkkäsemma. Työnjohtajakki tuli siihen kahtelemaan, että niin tullaan taas hyvin laitettua. Ei muuta kuin tuota pistoke seinän tuosta ja katsotaan. Valo siellä ainakin kajastaa, tuommoinen sininen ledi tuolla. En tiedä näkyykö kameralla, mutta sähköt näkyy tulevan tuonne päin. Eipä siinä sitten kun tuota STR-tikulle tämä tuota roikka kiinni, vaan jos tämä työnjohtaja nyt antaa sen verran tuota löysee tuohon johtoon. Jaha, ja niin kuin näkyy, niin heti tärähti sinne jo kaksi konetta ja nyt näkyy jo Mikkelin toisella puolella. Katsotaanpas, pannaanpas iäntä, onko sinne jäänyt vielä tuolta vähän lisää. Likataanpas tuot. ICO3 Charlie 670 Echo dot call sign Delta Lima Hotel 715. Joo. Traveling from HND Tokyo, Japan to MUC Munich. Germany. Selvä. Elikkä Tokiosta Japanista tuota niin Saksaan menossa. Ei oo Tokiosta Japaniin kuitenkaan, mutta tuota ne. Nyt sillä on jo mittoa tuolla tuohon pisteeseen, niin tuota oli 145 kilometriä pyörähti. Ja tuolla on sitten menossa joku toinen värkki. Siinä on tuota niin Kuusamosta Helsinki-Vantaalle menossa tuommoinen. Katsotaanpa sitten tuota, niin tätä valtakunnallista flight radaria verrataan vähän, että niin, miten se tuota, niin toimii, näyttääkö se yhtään samoja. Eli kun ollaan nuilla huitteilla, niin Win 5 EV olisi menossa tuolla ja Win 5 EV, niin kuin tuollakin näkyy, niin ja tuolta lukkoo yhden konne. Mikäs tämä? ICO47 Charlie 1 Charlie 2 dot call sign Sierra Alpha Sierra 984. Traveling from NRT Narita, Tokyo, Japan to CPH Copenhagen Kastrup, Denmark. Joo, sekin on menossa tuota niin Tokiosta Denmarkkin tuolla keinoin. No pitkä lento. Katsotaanpas näkyykö se kone tiellä.
Mikäs se oli sen tyyppi? Se oli tuo Sassin vuoro. Se on tuolla. Elikkä nyt tämä lukko on jo niin kuin aika pitkältä systeemiä. Ja sitten kun kelataan tätä niin kuin karttoa tänne päin, mikä nyt on tässä niin kuin tämä flight radari, niin kyllä sitä koneetta on ilmassa aika tavalla, että niin kuin vaalimassa koko ajan. Ja vielä kun zoomataan, niin tuota siinä on vähän niin kuin maailman lentoliikennettä. Hyvä, että ei osaan sopi nyt sitten niin kuin omalla systeemillä kiinni tästä paikallisesti, että nyt se lukko on jo tuommoisenkin tuolta, että ICO 4 Charlie Alpha 532 call sign India Bravo Kilo 123. Traveling from RVN Rovaniemi, Finland to HEL Helsinki Vantaa, Finland. Kyllä. Nyt tämä rupes reservaatti laajenemaan tässäkin aika paljon, että eipä siinä sen kummempia. Katsotaanpa tuohon loppuun sitten vielä semmonen tuota sijaennuste viikonlopulle. Uusi kuvakin on satelliitista näkynä tulevan, että niin katsotaanpa, onko siltä muita tullut. Tuota, täällä se uusin, joo, niin tuota semmoista pilvimöykkyä näkyy tuolla, mutta Suomen vielä ei ole mitään, että niin todennäköisesti sitten viikonloppu vietetään hyvässä kelissä tällä keinoin, että ei muuta kuin pellolle vaan kaikki ja tuota niin hyvät ruuvat siihen päälle, niin mikä ettei. Jos se rupeaa härmistymään tuo pilvimöykky tuolta Suomen päälle tai tuohon lähemmäksi, niin varmaan pyhänä rupeaa jo sitten menemään myteryksi, mutta tuota niin aika näyttää. Tämmönen tappaus tällä kertaa, niin siinä on vähän sijaennustetta ja tuota niin flight radarikin rupesi pelloamaan ja vastaan otin statistiikan puolella näkyy ihan hyvästi tuota niin lukevan noita ja tuolla näkyy sitten nyt nämä viimeisimmät vuorot tulla uudella systeemillä. Joo, tämmönen tappaus tällä kertaa, ei muuta kuin tuota palataan astialle.